Kiitos. Täällä vielä on ohjelmanumero. Joo, ystävät rakkaat, Enska ja Tyynä ja koko Rahvas, niin nousin sen verran ylemmäksi, että näette minut. Tämä on nimittäin kulttuuritapahtumana minun korkein kohtani, kun Ensio Seppänen erikoisesti pyysi minuakin matkaan. Jos jollakin sattuu hän kulttuurissa semmoinen epäselvyys, niin olen Lanko-Pekka, jos nimi sanoo mitään. Ja ilmathan, pöörit on ollut semmosia kuin on ollut, mutta kun Enska pitää juhlat, niin kelitti on kunnossa ja tosiaan, kun me lähimme Rovaniemeltä, meillä oli villerit päällä, villapaijat päällä, sikkurit päällä, niin kuin mettäkyläläisillä ruukaa olla, kun tänne kulttuurin pariin tulhaan. Ja ensi kerran, kun tutustuin Ensio Seppäseen, en häntä ollut koskaan nähnyt. Kukkolassa, jossa on hyysikäkokoiset aallot, niin siellä piettiin tukkilaiskisoja ja valmistauin niihin. Ja pieni poikani Panu, joka nyt on tuon Timon hyvä väärti, niin toi tunkku, eli uiton köyttä siihen, mistä vieppä pois ja sitten mie havaan, että annappa tänne. Siellähän on siellä Kukkolan koskella semmonen patsas, tauhtallaskija. Ja kun nousin tukkikarkolle, niin 5000 meni yleisö huokasi. Ja Pohjolan Sanoma, joka on aina oivaltanut yhtään toista, hän etusivulle, että kun Lanko-Pekka nousi tukkikarkolle, oli kuin Ensio Seppäsen lauttalaskijapatsas oli lähtenyt liikkeelle. Se on meidän yhteinen tie. Ja seuraavan kerran, kun tarvitsin apua, menin Kveenin juhliin, tulin Ensio ja Tyynen tykö, ja täällä sai todella avun ja tiedon ja hyviä viemisiä Kveeneille lakseleviin. Ja se Kveenipatsaan tarina on aivan oma tarinansa, siihen en mä puhu. Mutta kun me pyörähän mä täällä Peräpohjolassa ja Saamenmaassa, niin me tulemme aina kohtaamaan Ension. Hypähtelevät lohet tuossa, kun menemme Tervolan ämpäripäitä katsomaan, siellä vääntää mies kantoa. Ja kun me tulemme Rovaniemelle, siellä on Maijon synty viehkeästi. Soankylässä kesytetään poroa ja puhumattakaan monista muista töistä äsken mainituista. Vaimoni on aina sanonut, että Seppäsen työt elää. Jopa silmät elävät Seppäsen töissä ja se pitää paikkansa. Eilen kattelin mä sivusta, kun siellä pistettiin semmoista työtä pystöön, jota sanottiin, että sisääntulo. Sitä oli vähän liipalla hiastu laijasta ja kyllä se lähinnä oli myös sisääntulon este yliopistolle. Siitä ei tahdo päästä sisään enää, kun ne mökkäneet on vaan. Mutta me emme voi sinne mitään, nyt me olemme oikean taitteen kanssa tekemissä, joka elää nyt ja tulevaisuudessa. Ja Ensio Seppänen on käyttänyt aina sitä 4K-periaatetta, joka ilmeisesti osalle tekijöistä, joita on palkittu lähinnä osaamattomuuden takia, on aika outo. Nimittäin tuo neljän, se on teille kaikille tuttu tuo 4K-periaate, eli osaaminen, oivallus, onnistuminen ja sitten ihminen, jolle työ tehdään, hän on onnellinen, eli saa elämyksen. Ja tätä rataa Enskan työt ovat menneet. Me teimme kirjan Rajamiehiä ja väärttejä, ja tämä liittyy meidän yhteiseen polkuun sillä tavalla, että Ensi on niinkin pienen työn joskus tehnyt, kun sinne Lapin rajavartioston aulaan tai uloskäynnin kohdalle, sisäänkäynnin kohdalle, karhunpään, eli tuon rajavartioston tunnuksen. Sillä tavalla meillä tiet yhdistyy. Ja haluan vaimoni kanssa antaa tämän kirjan muistoksi väärtille 1994, kun Enskan kujaa panttiin Narisemhaan, Hyllikki ja Pekka. Eli nuo Luton miehet, jotka ovat rajavartioston perinnejoukkoja, jotka antoi meille vapaan maan, niin heillä oli tapana sillä Lutolla sanoa, kun tuli hätä, että pannaan polku Narisemaan. Ja nyt minusta Enskan kujaa on pantu mukavasti Narisemaan. Toivottavasti siinä on käyttäjiä, netkin, jotka ovat käyneet tien korkeinta hallinto-oikeutta myöten. No niin, hyvät ystävät, nyt sitten tuonne kotiin ja kakkukahaan. Kiitos. Thank you.
Thank you.